aina, jos on mahdollista, uhkatilanteet pyritään ratkaisemaan neuvottelemalla. Satunnainen tekijä on useimmiten epävakaassa mielentilassa ja sen vuoksi hänen aikeitaan on hankala ennakoida. Kaikkeen pitää olla valmistautunut, jopa äärimmäiseen voiman käyttöön. Tuli tieto, että isokokoinen mies ison veitsen kanssa uhkailee näitä. Nämä oli tämmöisiä vanhempia ihmisiä. Ja niin jossain käänteessä tämä nainen oli päässyt soittamaan poliisille. Nämä poliisit sanoivat, että se mies esittelee tämmöisiä sekavia uhkauksia ja menee veitsen kasana sisälle. Ja mä alettiin miettimään, että no mikä on seuraava suunnitelma, mitä me tehdään. Mutta me ei ehditty miettiä kauaa, kun kävi niin, että se mies ryntääkin ulos siitä talosta. Ja siinä on semmoinen iso maataloustraktori siinä pihassa. Hän menee sinne veitsen kanssa, käynnistää traktorin ja lähtee ajan siinä pihalla. Mies lähtee ajan traktorilla ja viiltelee samalla veitsellä itseään. Näin, niin kuin tällä lailla. Ja me soitetaan puolustusvoimalle virka-apua, että me tarvitaan Pasi, koska se traktori oli niin suuri, että se olisi rullannut meidän autot niin kuin nurin sillä traktorilla. Saman tien me mietitään, että mitä jos se lähtee sillä traktorilla tuohon tielle ajaan. Kun se oli tulossa sinne tielle päin, niin me näytettiin selkeästi niin kuin aseilla, että me ammutaan, jos tulee tänne tielle. Sitten se mies ajoi siitä piha-alueelta vähän pois, jolloin osa poliiseista meni sinne maalaistalon sisälle. Ja nämä oli kunnossa, nämä vanhukset siellä pelossaan tietenkin, mutta kunnossa. Ja sitten me lähdettiin seuraamaan sitä traktoria. Meitä oli 4 miestä ja mulla oli koira. Se oli tosi absurdi näky, kun semmoinen iso mies välillä viiltelee puukolla itse asiassa ihan selkeästi, että tuli verihaavoja. Ja sitten se ajaa isolla traktorilla siinä pihalla, pyörii. No sitten kävi niin, että se ajaa tuommoisen ojaan, että se jää niin kuin kuopiin siihen ja traktoria paikalleen. Me ammutaan 2 kaasupanosta haulikolla sinne hyttiin sisälle. Se äijä seisoo siinä semmoisen astinlaudoilla. Sillä oli puukko kädessä ja tällä lailla niin kuin hieroo silmiä. Mä lähetin koiran. Joka oli jo siihen aikaan hyvin kokenut koira, se tiesi mitä pitää tehdä. Koira hyppäsi sinne sieltä niin kuin takasivusta tänne ojentajan kiinni ja sitten ne tippuu molemmat siitä maahan. Ja ukolla taju pois, sen miehen haava sidottiin. Sitten yksi poliisipartio otti ja lähti viemään sairaalaan tätä herrasmiestä. Ja mä ajateltiin, että no niin, keikka päättyi hyvin, että taas yksi keikka muiden joukossa. Lähdettiin poliisilaitokselle, kunnes tulee radiosta hätäkutsu. Täällä on tilanne päällä sairaalassa. Mä sanoin, mitä helvettiä siellä nyt on. Niin se äijä on herännyt kesken operaation. Ja hoitajat ja lääkäri oli yhdessä nurkassa, poliisit oli toisessa nurkassa. Ja se mies oli sen leikkausveitsen kanssa siellä salissa. Me tultiin sinne paikalle ja otettiin se äijä kiinni sieltä leikkaussalista. Iskettiin tämmöisen nopea toiminta ja saatiin se kiinni siitä. Sitten pidettiin joka raajosta kiinni ja se lääkäri operoi sen käden. Sitten se saatiin kuljetettua poliisivankilaan.